Noniin, jatko. Sori. Hei, sori. Ai vittu! Jari näytä sille! Se oli vahinko! Heitä se maa! Järve! Tää tulee kaikki videolle. Ei tämmöstä jyrkänettä sua satana maahan! Ei vittu sua satana maahan! Jari ja Mikko paini, jotain uutta! Menkää pois! Jari näytä sille! Ota vittu palleilta kiinni saatana! Kiiju vaan nopsaa. Jari hyvä näytä! Hyvä Jari. Oi vittu. Hyvä Mikko. Ei vittu. Voi vittu on kaikki niin video. 21 senttisellä poskelle. Anna vaan Jari paini sua vasta! No en mä suopaa, mutta sä... Anna nyt vähän! En mä suopasta paria! Jätkä sitä kahta! Paria! Jari näytä sille. Apua! Järveen! Jari näytä sille. Jari, älä kiinnostaa tapaa! Apua! Mä kuvaan. Onko ne pitää? Päättö jo! Jari, et sä hävinnyt vielä. Mä en pärjää Mikolle! Sä pärjäät sille.